Hyvää huomenta. Mitäs sanotte nyt tästä? Tuli tämmönen. Syyllinen on tuo perässä. Ja tässä on... Ruvetaan tutkii. Navigaattori 570 ja Evinrude E-Tech 75 kautta 90. Hänessä on ongelma. Ja siellä taas joku irvileuka, että niin semmosia ne on E-Techit. No kuinka monta näitä E-Techejä on tässä vuosien varrella korjailtu? Kysyy taas tiedonhaluinen Pohjois-Hämeestä, että ei nää nyt ihan paskoja kyllä oo, että enkö saa vielä kuljetustukea pois. En nostanut tarpeeksi. Kattokaa nyt kun yrittää taas tehdä kaikki jotenkin hienosti. Noin. Tässä on alkutietona vika. Menee vikatilaan, ei kuulemma vikakoodeja. Piip-merkkisessä huollossa käynyt, ettei siinä ole mitään. Itse tutkittu ilman tietokonetta ja ei ole löydetty mitään. Boksi on käytetty Hardware-karella, siellä ulkomailla, Nederlandissa. Ja päivitetty ja tarkistettu, että on kunnossa. Me lyödään nyt läppäri kiinni siihen, katsotaan. Mä koitan nauhoittaa nyt teille näytönkin, niin näette mitä touhutaan. Ja sit kun se saadaan kuntoon, niin käydään toki se ajamassa. Ei olla tämmöisellä ripillä käyty vielä ajelulla, niin käydään nytte. Minä täältä kiipien pois ja missä se kone on tuo? Ja nyt täällä siihen astu. No astuhan, se on uimaporras. Katsotaan, mä lyön ton koneen kiinni ja tutkitaan sitten mitä hän sanoo ja mitä sieltä löytyy. Ja piuhallehan paikka meillä löytyy täältä. Mustapuna-valkoinen johto tämmönen. Deutschin liitin ja siihen piuha kiinni ja toinen pää koneeseen ja siitä se lähtee tää homma. Aurinko paistaa varmaan niinku joka paikka. Joo. Tää on varmaan tänne puolelle. Täällä on meillä hyvä työpöytä, niin mä valmistaudun täällä. Ei se näytön tallennus taas sen onnistu tuolla Windowsin paskalla. Pitäisi ottaa tähän joku ohjelma, millä nauhoittaa. Windowsin kanssa voisi heittää vatukkoon. Tää on välillä niin oikeesti perseestä koko Windows. Mutta joo, täällä on nyt monitoring. Näytän nyt tästä vain. Se näyttää, että öljyn taso on alhaalla. No ei oo. Kun katsoo tänne öljytankkiin, niin on sitä siellä. Tossa. No, ei puututa siihen. Ja minä käytän aina ensinetimea. EMM:llä on oma aikansa, siinä on aina eroa. Mennään vikakoodeihin. Ja niin kuin näkyy, täällä ei ole mitään vikaa nyt. Sitten mennään tonne historiaan. Täällä on semmonenkin. Tuonne. Niin kattokaapa. Sieltä rupeekin löytyy. TPS-anturi, eli kaasuläppä-anturi on ulkona alueelta. Talvisäilytykseen se on mennyt justiin 20 kertaa. Ei 10 kertaa. Koodi 21. Joo, ja sit kaverit on testaillut siellä, niin noita kipunoita sun muita, niin ne on sieltä. Ja sitten joskus siellä on ollut, ei ole saavutettu lämpötilaa. Mutta minua kiinnostaa nyt tämä. Se on nyt 193 tuntia kohdalla tullut. Se on 11 kertaa esiintynyt se vika siellä. Toki nääkin on semmosia, että kun niitä on siellä monta kertaa noita sytytyskatkoja, mutta jos se siellä olisi koko ajan, niin se olisi aktiivisena vikakoodina. Niin toi on nyt semmonen asia, mikä mua nyt tässä vähän mietityttää. Ja täällähän on sitten täällä alhaalla, niin kuin näette, niin täällä on lisää tästä aiheesta. Että on ihan kyllä niin kuin pätevä ohjelma.
Näitä vaan valitettavasti tarvii osata käyttää ja osata lukea ja tulkita. Ja kun tämmönen vikakoodiohjelma, millä näitä luetaan ja tutkitaan näitä koneita, niin tämä ei korjaa mitään, vaan ne on nämä ja tämä. Tämä on apuväline. Tämä johdattelee meidät jäljille. Ettei tarvi joka osaa irrottaa ja testata ja tutkia. Tällä näkee heti, että siellä on jotain. Ja jos ei tämä kerro, niin se vika on niin mekaaninen, että tietokone ei sitä havaitse. Nämä kaikki viat, mitä tämä näyttää, liittyy niihin laitteisiin tuossa koneessa, tai missä vaan vehkeessä, missä tämmöinen on, mihinkä menee joku sähköjohto. Muuten tämä ei sitä tajua. Jos on bensa loppu, niin tämä ei osaa kertoa sulle sitä. Ellei siellä ole polttoainepaineen anturia, niin se antaa vian, että polttoaineen paine on alhaalla. Näin se voi tehdä, mutta me ruvetaan nyt testailemaan vähän. Ja tehdään semmonen, että koitetaan nyt, mä otan ton mikin tohon lähelle, niin otetaan testingin sivu, tämän näköinen. Eli täällä voi testata suuttimet, sytkät, kuuluu jotain ääniä, tuleekohan karhu, voi olla. Kaiken näköistä, noi boksin valot, öljypumpu, kaikkia voi testata. Katsoa, että kaikki varoitusvalot toimii. Niin otetaan tämä mikrofoni tästä mun kaulasta nyt ja mä pistän sen tänne. Vaikka toho. Se varmaan siitä ottaa. Niin. Nyt on full injector numero 1. Tuntus naksuttava. 2. 3. Ja hyvin samanlainen ääni kaikissa. Se on aina hyvä merkki. Jos siellä joku ääntää eri lailla, niin voi olettaa, että no, se ei ole ehkä ihan priima. Toki se ei välttämättä vaikuta mihinkään, mutta siitä äänestäkin kuulee. Sitten puolat. Sieltä kuuluu semmonen naps naps ääni. Mä en edes tähän sitä kuule, mutta sinne mikkiin varmaan kuuluu. Sen kuulee, kun se kipinä tulee, sieltä kuuluu semmonen räpsäys. Kyllä. Ne toimii. Fuel pumppu. Sekin kuulostaa siltä, että toimii. Oil injector. Eiköhän tuokin pelaa. Sitten voidaan testata ne ledit, mutta siihen mä nyt System Check Light testi, sitä me ei nyt testata. Ja niin. Meidän tarvii varmaan se pistää tohon pyttyyn ja käytellä sitä siinä nyt sitten ja katsoo, onko se toi TPS, eli se on. Ootte nähnyt varmaan semmosen videon, kun mä näytin, että kun täällä oli kaapelit väärin säädetty, niin tämä luisti osui tänne kaasuvivulle ja se vähän painoi ihan pikkusen. Niin tää kone on heti sekaisin, tää ei toimi. Niin TPS on tuossa. Tämä. Ai täällä on ihan pulttiversio kiinni. Joissain on sellainen sormimutteri. Se on tuolla kaasuläpällä toi. Ja se on se, mikä pitää katsoa. Throttle Position Sensor. Eli kaasuläpän asentoanturi näin suomeksi. Kato, mun mikkikin jäi tohon ja mä täällä höpötän. Toivottavasti te kuulitte niin jotain. Pistetään kaulinauha takaisin. Noin. Tämä on ollut hyvä mikrofoni. Tämä on erittäin hyvä. Suosittelen lämpimästi kaikille. Ei tarvi huutaa siihen kännykkään. Ja tuuleen ja metelin yli ja kaikkea muuta, niin saa puheesta selvä. Minä virittelen sen tonne pönttöön ja katsotaan sitten lisää.
tästä aiheesta. Tästä voi tulla ihan mielenkiintoinen vianetsintä. Kun se on jäänyt kuulemma 2 tonniin, niin se viittaisi tuohon just kaasuläppäanturiin. Niitä vikoja näissä on jonkun verran ollut ja jonkun verran suuttimien kanssa. Ihmettelen, kun periaatteessa samat suuttimet on kelkkapuolellakin ja niitä ei hajoisi oikein ikinä. Mutta joo, ehkä se seisominen, on tästä ennenkin ääneen miettinyt tätä asiaa. Kun näähän seisoo suurimman osan ajastaan nämä vehkeet. Moottori tykkää, kun niitä käytetään. Että ihminenkin voi verrata ihmiseen, että ne, jotka jää sohvalle ja sinne sänkyyn makaa, niin huonoon kuntoon menee. Valitettavasti. Vierivä kivi ei sammaloidu pöntölle. Piip! Piip! Ollaanko me jo suorassa lähetyksessä? Ilmeisesti. No niin, nyt meni kuva. Kohta menee varmaan äänikin, ei kun kuinka se nyt meni. Minä avaan tietokoneen, se on nyt tuossa pytyssä toi vehje, niin. Mä sitten jo tutkin, niin otin välillä vaan päiväunet, niin jatketaan. Nämä on niin raskaita hommia, näitä tutkinnat, että älkää kuvitellako, että nämä on niinku helppoja. Muutahan näitä tekisi kaikki. Niin, mennään tonne. En vieläkään laittanut tähän sitä näytön tallennusta, mutta tulevaisuudessa tehdään niitä. Ensin kampiakselin ulkona alueelta. Minkä ihmeen takia se sanoo tässä sisään mennessä jo tommoista? En tiedä. Voihan se sitten olla. Ei tehdä raporttia nyt. Me ei raportoida mistään. Monitoring. Ja siellä on edelleen se öljysäiliö. Siihen ei puututa nyt. Nyt laitetaan se käymään, niin mä näytän, tehdään dynaamisia testejä, kun se käy. Niin päästäänkö vian jäljillä? Ehkäpä. Ja huomaatte, kun se käy siinä, niin sehän käy vähän tollain ja tärisee vähän. Ei käy hyvin. Ei kuulosta siltä kun pitäisi. Se oli semmonen ensimmäinen havainto, kun laitoin sen käymään. Mä oon nyt vähän täällä korkealla, mutta ei se haittaa. Otetaan toi tietokone, aparaatti tähän näin. Mä tuun tähän tämmöiseen asentoon, niin katsotaan mitä täällä ruvetaan touhuaan. Niin näkyy siinä samalla varmaan sen verran, niin mennään tonne testauksiin ja dynaamiset testit. Niin täällä voi siis puolat testata ja suuttimet tässä käydessä. Niin kattokaa mitä tapahtuu kun otetaan ykkösen puola pois pelistä, niin se on nyt sammutettu. Ei vaikuta mihinkään. Mä painan 2, niin sammuu. Kun se ei jaksa yhdellä käydä. Minä käyn pistään uudestaan tarstaan, kun tää pitää tarttaa tästä avaimesta. Noin. Elikkä nyt jo voidaan päätellä siitä, että ykköspytyssä on nyt tämä käyntiongelma. Ja nyt sammutetaan sieltä suutin. Ei vaikuta mitään. Elikkä nyt me on pois suljettu asioita. Mä pistän 2 suuttimen. Noin. Yrittää jotenkin käydä. No sammu heti. Että tuota. Ja sen verran jo tutkin, niin saadaan lyhennettyä tätä video, ettei tästä 3 viikkoinen. Niin otin tulpan sieltä, tai ton tulpin hatun irti ja loin siihen tulpaa käymään, niin kipinää rätkii kyllä. Käydessä, siis tuolla tulpalla.
Ja tässähän ei varsinaisesti käy mitään kun ton öljy- ja voitelun suhteen, kun se käy vajaalla, kun tää kone voitelee männän alle ja laakereille suoraan. Eli polttoaineen mukana ei mene pisaraakaan öljyä ja se polttoaine suihkutetaan männän päälle, kun mäntä on sulkenut aukot, niin sen jälkeen vasta annetaan bensiinit ruiskut. Mä epäilen nyt sitten vahvasti tuota suutinta. Joko se on tukossa, taikka sitten se on rikki, siis mekaanisesti rikki. Hän ei anna vikakoodia, niin sepä se. Ja kun siellä oli niitä vikakoodeja, niin ne on niitä, kun on koitettu irroteltu piuhoja, että tekeekö se jotain. Mä oon täällä kauheen korkealla nyt. Ihan pieni hetki, mä katon tonne. Joo, siellä ei oo niin kuin vikakoodeja niin kuin päällä mitään. Eli vika on mekaaninen, niin kuin olen maininnut, että sitähän tämä ei osaa kertoa, että männässä on sulla reikä tai laagerissa on vika tai potkuri pyörii väärinpäin. Se ei sitä tiedä, siellä ei ole mitään anturia, mikä sen voisi kertoa. Tutkimme ykkösen suuttimen. No ja taas liitin irti. Ja näissä on sitten ihan tiedoksi kaikille taas sen kerron tässä matkalla vauhdissa, niin vuosimallista riippuen niin suuttimella joko 3 tai 2 napainen liitin, eli näissä tuoreimmissa on 2 ja vanhemmissa on 3. Itse suutin kapseli käsittääkseni on sama. Kuori on vaihtunut. Tässä on tämmöinen hieno E-Tech-logo ja siinä vanhemmassa 3-napasessa niin se yksi piuha on tuolle puolalle. Tässä se on taas sitten niin kuin erikseen se puola ja suutinjohdot. Ovat ajatelleet, että tehdäänpä noin, niin se on vähän helpompaa tää homma. Ja tässä on se koodaus. Sekos kännykkä. Se oho. Se mitä piti sanoa? En muista. Niin, kun suuttimaa vaihdetaan, niin pitää se koodata, niin toi on se QR-koodi, mikä otetaan ja lähetetään sitten se tiedosto siitä, kun se on avattu, niin ja se syötetään sillä ohjelmalla. Se on näyttänyt siitä, tehnyt se on se video. Katsokaa sieltä. Löytyy YouTuben ihmeellisestä maailmasta. Tarviiko mun nyt tuo irrottaa? Ei pidä. Kyllä minä sen saan sieltä ehkä. Toivottavasti. Kylläpäs se nyt on siinä. Noin. Ja tuolta toi pakeliitti tuolta välistä. Tämä on lämpöeriste. Näin. Ja nyt varovasti sitten ihmiset, kun irrotatte näitä putkia täältä, niin olkaa varovaisia. Varovasti tuolta nitkutellaan, toi tulee siellä Orengas ja sieltä rupeaa nyt tulee bensiiniä, niin näin. Ja sitten siinä on meno- ja paluuputket, niin molemmat irki. Nyt se kusee sormille. Taas sen vähän aikaa valua. Ei kannata rikkoa, ei ihan heti löydy Anttilasta noita putkia. Sitten toi toinen. Tämmönen pihti on ihan hyvä. Täällä on ihan ok kammeta se tuolta. Varovasti nytkyttää sen irti. Se tulee kyllä sieltä, kun on varovainen. Noin. Siinä on meidän Brutta. Ja kovin on puhtaan näköinen toi kärki. Joo. Yleensä kun moottori käy, niin se vähän karstottuu, mutta olisiko tässä nyt sitten, tämä naksuttaa kyllä kun tekee sen testin, mutta olisiko niin, että on niin jumissa, että ei tee mitään. Ja katsokaa tänne, näkyykö se O-rengas. On ihan tommosena, mistä se aurinko nyt paistaa niin pahasti, että. Mutta se on mennyt ihan runttuun toi O-rengas. Ei sieltä kyllä valunut mitään, mutta aika pahan näköinen. Joo, minä junttaan sinne toiseen ja katsotaan mitä se sitten tekee. Ja koneet tulille.
tietokoneen on yhdistän sen sinne vielä. Pistetään käymään ja katsotaan nyt. No joo. Käyhän toi nyt vähän erioloisesti. Eikä ole koodattu suutinta, se vaan pistettiin sinne. Se ei ole mikään siis pakollisuus. Anteeksi pieni ajatuskatko tässä kun käynnistelen tätä ohjelmaa samalla, niin välillä menee aivot jumiin. Testing ja dynamic test ja sammutamme ykkösen kipinä. Suuttimessa oli vika, mutta se on mekaaninen se vika, koska se naksuttaa se suutin ja se ei anna sitä vikakoodia. Voidaan katsoa, jos tutkitaan vähän tuota suutinta sitten myöhemmin, mutta nyt olisi niin kuin se puoli kunnossa ja tässä oli sillain, että setting, mä katon yhden jutun äkkiä. Mikä täällä on käyntinopeus? Pieni hetki. Mä otan kiekkamittarin tonne tuolta. Noin. Voi että kun se meni tohon eteen, siirretään se. Siis tänne saa erikseen kierroslukumittarin tohon. Niin mä voidaan sitten kun käydään ajaankin tämmösellä, niin se merkkaa sillä ne huippukierrokset sinne, kun vaihdetaan vaikka potkuria tai jotain. Et täällä on ihan oikeesti, tää on pätevä ohjelma kaikkeen. Pahoittelut nyt kun ei tätä noin TPS. Siitähän oli jotain herjoja. Voidaan sekin katsoa, mutta se tehdään sammutetulla moottorilla, ajetaan sinne sitten arvo. Se pitää olla tolla välillä sen arvon ja se on yleensä vakioina 192, kun se on tehtaan jäljiltä tai muuta. Joo. Kyllä me oltais nyt sitä mieltä, että se niinku toimis. Mä lämmään sinne vaihteen päälle vielä, niin pistän tän nyt johonkin muualle, ettei se lennä siitä. Niin. Ja tässähän pystyy sen tyhjäkäynnin säätään. Miksi mä huudan? Mullahan on mikrofoni. Niin kun on vaihde päällä, että pysyykö se kierrosluku samana, nostaako se, laskeeko se. Elikkä näin. Tää nostaa nyt kierroksia. Noin. Niin tätä voidaan muokata tällä ohjelmalla nyt. Mä katon sinne sen kiekkamittarin, niin mä näen siitä. Joo, se nostaa sitä 730. Kyllä. Seuraavaksi se tarvii lähteä ajaan tää vene, mutta siitä varmaan tehdään sitten eri juttu. Ja toi oli nyt meidän testisuutin toi, että katsotaan siihen uusi suutin jostain. Taikka mahdollisesti, jos toi on oikein mekaaninen toi vika, niin että sä saatais se kärki liikkuun siitä, jos siitä on vaan kärki mennyt jumiin. Siis se suutinhan on hyvin mekaaninen. Ja se suuttimen kärki aukeaa nestevälitteisesti. Välitysaine on sille tavallaan sille suuttimelle, kuinka se toimii, niin se bensa. Sinne tulee tarpeeksi painetta. Se magneettiventtiili luo sinne paineen, tai se magneettimäntä, niin se suuttimen kärki rauhoittuu. Se suihkaisee sieltä sillä. Sen suuttimen kärjen saa kyllä siitä irti, mutta se on temppu jos toinenkin, että se lähtee siitä ehjänä. Siis lähtee, mutta olkaa varovaisia, jos rupeatte niitä purkaa.
Ja sehän lähtee tuosta kuorestaan irti, siellähän on sihdit sisällä vielä. Että sekin on sellainen huoltopaikka suuttimille. Itse suutinta ei magneettia ei pysty purkaan. Kai senkin joku seppä purkaa, mutta sen olen ainakaan minä. Eihän minä edes näe tehdä semmosia hommia enää, kun mä oon puolisokea. No en oo, mutta kumminkin. Hei, me pistetään nyt tää nippuun ja voi olla, että käydään tollakin suuttimalla se ajaa jo. Mutta tästä tulee joka tapauksessa koa jo sitten, kun syysmyrsky koittaa, niin vedetään siilinkarin ylitte hyppäämällä. Joo. Mutta katsotaan mitä seuraavaksi. Ehkä jotain, kuitenkin. Ciao. Joo.